jatketaan tätä iltapäivää sitten taas näillä kokemuspuheenvuorolla, joita on vielä kaksi tässä ennen kello 16. Ensiksi mä pyydän tänne puhumaan Antti Kolari, jossa esittelyssä lukee, että hän on autismikirjon aikuinen ja kokemuskouluttaja. Ja tervetuloa. Niin, käsitettä mainittelen tässä ihan alkuun, eli kun mä puhun ASSista, joka tarkoittaa AS-henkilöä, joka on joko diagnoosi saanut tai piirteiden tai epäilleen olemassa Aspergerin henkilö. Ja sitten jos mä puhun NEMistä, niin tarkoittaa sanotaan äänteen väestöntilustajaa, eli valtaväestöntilustajaa, neurologisesti tyypillisen väestöntilustajaa. Minun pienoinen ongelma tai ainakin aukkosivistyksessä. Sain diagnoosin jo toistakymmentä vuotta sitten, 40. Ja sitten minä olen toiminut alan yhdistyksessä sen hallituksen jäsenenä, sihteerinä, varapuheenjohtajana. Olen osallistunut autismikirjalaisten verkkoveden toimittamiseen. Saanut perehdytystä kokemuskouluttajaksi, jonka takia täällä nyt puhun. Edustanut omaa järjestöäni yhdistystä talvipäivillä päin liittokokouksessa ja huippuna istunut tämän tänään joulun liiton liittohallituksessa pari vuotta. Mutta näin puoli vuosittain elettyä ja siitä noin neljäsosan diagnostoituna assina vedettyä, niin en ole kuitenkaan kertaakaan ollut sisäotettuna Auroraassa. Eli tämä tarkoittaa siis virallisesti ymmärtääkseni jotain sellaista kuin mielialan häiriökeskuksen päiväsairaalaan pääsyä tai siis sinne joutumista täällä Helsingissä. Kuitenkin moni assi oletettu tai ihan oikeasti diagnostoitu henkilö tuntuu tuosta Auroran portista käyneen tehdään useampia kertoja. Onko tällä hetkellä ketään sisäolettuisi tämän ajan varmaan ketään tuttua? Tai milloin herää ihan sellainen uteliaisuus, että pitäisi käydä katsoa, mitä siellä mahtaa olla sisällä. Ekskursiota tuskin järjestetään siellä. Aikoinaan hyvän toivon nimen kiertäminen oli merimeille purjelailun aikana jonkinlainen miehusko, että ei riitti hyvältä kannasta rauhoittava kokemus. Olen mieltä, että Auroraan pääseminen assipiirissä meillä samanlainen riitti. Joskus on tullut mielessä sarkastisesti ajatellen semmoistakin, että vasta siellä sisällä on ollut kertoa jotakin käynyt, on tämmöinen olan tehnyt lassi, jolloin minä en siis ole. Kokemus asiantuntijuudesta. Mulla oli ensimmäinen kokemus sellainen mies. Vuonna 2004, kun perheenpiirissä oli herännyt epäilys, että mulla voisi olla jotain tämmöistä neurologista epätyypillisyyttä, niin ensin mulla meni vähän torjunta päälle ja en ollut tuommoista ja kuulukkaamoisesta Aspergerista. Sitten mä kuitenkin soitin tähän palvelevan puhelimeen. Se oli joku liiton ylläpitämä kännykkä ja sen keskustelun puolella sitten alkoi vähän palaset lopuilla paikoilleen ja jonkinlainen kuva hahmottua ja sen jälkeen meni mukaan alan se yhdistystoimintaan ja puolisen vuotta siitä meni, niin sain sitten diagnoosia ekstra kautta neuromentaali, että onko se kumis oli silloin sanottu nimeä tässä lailla. Mun yhdistykseni on Suomen Aspergerin yhdistys. Kaksataan jäsenen tällä hetkellä ja ollaan toimittu reilun 10 vuoden ajan ja se on luonteeltaan tämmöinen aika omaluomaisten omillaan toimeentulevien ihmisten yhteenliittymä. Se aikoinaan heräsi ehkä tarpeesta tehdä pesäeroa, mutta toki veti saada aikaiseksi sellaista omanäköistään toimintaa, kun siihen asti toiminta oli ollut aika pitkälti lasten vanhempien vetämään ja otettua.
omilla haasteitaan. Täällä oli tämmöinen erilaisoppijoiden tilaisuus täällä Helsingissä, ja siellä joku asiantuntijanainen kehotti näitä järjestötoimijoita varautumaan semmoiseen tulijoiden tulvaan yhdistyksessä. Takana olisi tämmöinen diagnoosi ja voimakas yleistyminen, ja suoranainen semmoinen jäsen virta alkaisi meille yhdistykseen sisään ikkunasta ja ovista suunnille. Ja tulijoita onkin toki tullut yhdistyksen oven taakse, ja silloin tämän kolkuttelemaan, ja aina joku jää mukaan toimintaankin. On ihan kuitenkin sieltä toisesta laidasta pyrkii vähän niin kuin valumaan ulos väkeä. Syytä olisi yhtä monta kuin lähtiöitäkin, että joku on kyllästy, joku saattaa perheiltä mennä suuntaan ulkomaille. Joku saa onnekseen töitä, ja se onkin sitten semmoinen uusi elämäntilanne, jossa joka vie kaikki voimat ja tämmöiseen neurologiselle aktiviteetille ei tahdo riittää aikaa. Opintopuulle pääsykin on samanlainen totaalinen kokemus, että siihen sitten menee kaikki paukut ja aika. Ja myös just toinen kaltaisen yleisöiden tästä sivuun. Sitten on sellaisenkin syitä jäädä pois tästä toiminnasta, että ne tuntuu hieman sanoisikaan turhemmilta. Tuo kirjailija Tomas Kyrölan seras mielensä palautteja Arvoiskustossa vuosikymmenen vaihteessa, mutta minä itse ehdin saada kyllä havaintia tällaisesta suhtautumisesta näissä AS-piirissä jo vähän aikaisemmin. Toinen sellainen ilmiö, viime aikoina käyttöön tullut muotitermi on uhriutuminen, jota on käytetty esimerkiksi julkisessa puheessa keskusteltaessa kulttuurisen omimisen kaltaisista käsitteistä ja sillä vähän leimataan vähemmistöjä edustajia, jotka ottaa mieltä. Mielessä palautuminen uhriutuminen on nähdäkseni tällä neurologisella puolella yhdistetty sellaisessa tieteellisessä vähän kiistalassa ilmiössä kuin erityisherkkyys. Itsekin olen saanut joskus tyyppisesti kiertoteitse kuulla joskus pahoittaneet lopanneeksi jotain ihmisiä sanonut, että teollista itsellä herää on kysymys, että mitä tapahtuu. Meillä tulee mieleen, että koskaan elämänsä elää hieman helpomminkin, että jos tämä systeemi sanotusti ja ympärillä NT-maailma jo vaatii mahdollisuus ja asettaa esteitä, niin voidaan tulla mieleen, että voidaan omassa kulttuurissa olla sitten vähän hyviämpiä toisillemme ja raskauttaa näitä toinen toista elämää semmoisella ainakaan ylimääräisen diivaan, mutta käytännössä on. Mikä tuosta aikana tuli kokoomuspuhuja, niin kävi sitä kautta, että oli kunnia olla yksi kolmesta ensimmäisestä Autismiliiton kouluttamasta vertaispuhujasta vuosikymmenen vaihteen tienoilla. Ja tämä kurssitus tapahtuu eri vammaisjärjestöjen yhteishankkeena tuolla Itä-keskuksen suunnalla on ollut näkövammaisten liitto. Ja se oli aika hieno kokemus vammaisten organisaatioiden yhteisessä järjestämällä sikälikin, että siinä hommas omien sinänsä todellisten ongelmia oli aika suhteellisia, kun samalla kertaa ollessa niin lapsessa menettiin vanhempia pyöräpoliisijoittuja ihmisiä ja sitä antaa. Sen peruna näitä tällaisia puhelukeikkoja, niin kuin nytkin tässä on, joitakin vuoden mittaan sinänsä niitä voisi olla enemmänkin. Että meitä kokemusasiantuntijoita olisi mun nähdäkseni kuulla vaikka laajuusklubeissa, sosiaali- ja terveysalan kunnallisissa lautakunnissa, opiskelijoiden koulutuksessa, miksei vaikka journalistien koulutukseen, että saataisiin julkista kuvaa mediassa tästä ilmiöstä vähän realistisemmaksi ja monipuolisemmaksi. Ja sitten suorastaan vakinainen edustus kokemusasiantuntijalta, jos on ainakin sellaisia tilaisuuksia kuin mielenterveysmessut ja lääkäripäivät. Että
vieläkin kulmassa kuulla netistä, alan foorumeissa esimerkkejä näistä tapauksista, että kautsukiitoshenkilön neurologinen status kyseenalaistetaan esimerkiksi terveyskeskuksessa tyyliin, että miten se voi olla sellainen, kun sä et kykene katsomaan toista silmiin tai sehän parisuhteessa, mikä sulla on Aspergeri, tai mitä sulla on vakinainen työsuhde, jos sulla on tämmöinen diagnoosi. Edelleen voisi vaikka tieteen paineella käyttää kokemuspuhuja, se on muuten teema sen osallistumiseen salliin. Summaten voisi sanoa, että tällaiset mun yhdistysväkeeni edustamat sinänsä omatoimiset tilasit, niin tarvitsee fiksujen neurologista diversiteettiä tuntevien valtaväestön edustajien identtien asiaa ymmärtävien identtien tukea. Kutsuttiin näitä sitten leijonaivoiksi tai identtimaamoiksi tai asiakisiksi tai millä hyvänsä. Tätä jonkinlainen yhteistyö kuvio toivottavasti tulevaisuudessa löytyy ja vahvistuu. Mä itse olen tuolla yrityksen piirissä varoittanut alusta asti tällaisesta kenttätoutumisesta, että ei pidä jää sen niin oman lain kanssa parjumaan pilvomaan mukavuusavulla. Jos mennään salketissa aikaiseksi siltä yhteiskunnassa, niin tarvitaan yhteistyötä sen väestön kanssa, joka perustaa ehkä 98% vanhoja ihmisistä. Sitten lopuksi tällaista vähän fantasia- tai unelmaosastoa. Jossain sponsoripuolella tai suurimman puolella Eurojackpot-voitolla hankittua Lapinlahden sairaalan, entisen mielisairaalan rakennuksen tähän käyttöön, niin sitä voisi tehdä tämmöisen neurologisella osaamiskeskuksen, jolloin voisi jouttaa niin tällainen autismiliitto, autismisäätiö, kun nämä pienemmät kansalaisjärjestöt, alan toimijat, että vaikka yliopistossa tehtävä alan tutkimus. Sitä odotellessa, niin näillä mennään. Kiitos. Kiitoksia Antti. Olisiko kysymyksiä tai kommentteja yleisesti? Jos ei juuri tällä hetkellä, niin Antilta varmaan voi kysyä sitten, jos vielä tässä loppuaikana Antin tuolta yleisön joukosta löytää. No jatketaan eteenpäin. Meillä on sitten tämän päivän viimeinen kokemuspuheenvuoro, jonka tulee tänne pitämään Jukka Postila. Ja mun mielestä sullakin luki se, että sä olet autismikirjan aikuinen ja kokemusasiantuntija. Ole hyvä. Kiitos. Joo, eka kertaa puhun autismista omalta kohdalta niin, että siinä on kuulemassa ihmisiä tämmöinen isompi porukka. Olen aikaisemmin pitänyt koulutuksia esimerkiksi linnoittamisesta, kun olen puolustusvoimilla töissä, tai aggressio- ja väkivallan ennaltaehkäisystä, mutta sielläkin aiheet on ollut enemmänkin muuta kuin minä ihminen. Olen Jukka, minä olen 3 lapsen isä, käyn työssä. Ja vähän tätä autismikuplaa tulin puhkaisemaan siltä osin, että Asperger-henkilöllä voi olla parisuhde ja voi olla perhe ja voi olla työpaikkakin. Kerron lyhyesti minun diagnoosipolusta ja sitten tästä perhe-elämästä ja työelämästä, että miten se minun kohdalla menee, mitä vahvuuksia on, mitä heikkouksia, millaisia tuetaan. Kaikkiaan meillä kun on 6 perhe, niin meillä on 5 lasta osanäköisyydestä. Eli ihan minun valtion päällä silloin, kun kaikki on paikan päällä. Ja riittää vilinää. 3 lasta meillä on siinä koko ajan paikan päällä. Se on niin semmoinen ihan easy paketti siinä vaiheessa. Vanhin lapsi on 11 ja nuorin 2 vuotta. Töissä olen lähihoitajana. Olen kehitysvamme- ja autismikuntoutuskeskuksessa yötyössä. Teen lähes pelkästään yövuoroja. Se on ollut semmoinen erittäin hyvä ratkaisu minun kohdalle.
Sitten kun mä menin kotiin nukkumaan, niin lapset olivat muutenkin silloin koulussa ja päiväkodissa, niin en edes jää oikeastaan paitsi mistään. No, diagnoosipolku. Siinä vaiheessa, kun tarpeeksi kauan on vitsailtu, että Jukka meidän Lassi, nyt se taas olla autista ja tekee tämmöisiä juttuja, mitä tekeekään. Ja itse, mitä on miettinyt, niin hoksannut, että ehkä se tosiaankin on niin, että soitin ihan vain terveyskeskuksen ajanvaraukseen, että tästä tehtäisiin, että nyt tämmöinen epäilys on. Siellä oltiin vähän hämmennyksissä, ihmeteltiin ja alkoin sinne tuon hoitajalle aikaa ja sitten se ajattelikin, että se on suoraan sitten lääkärille aikaa, että kun ehkä viime kertaa tästä pitäisi tehdä. Sain ajan ja sitten mulle lähetettiin kotiin tämmöinen ASSU. Kyselyn oikein, se on lapsille tarkoitettu. Mun piti näyttää, että pitääkö muut lapset, kun olen professorina. Onko minulla leikkikavereita? Kyllä, ei. Mutta pysty siihen kyselyyn vastaamaan sillä lailla, kun soveltaa sitä siihen omaan tilanteeseen kuitenkin. Sitten kävin lääkärissä mutkan. Siellä juteltiin tilanteesta ja lähetettiin sitten erikoissairaanhoitoon. Lapin keskussairaalassa alettiin yleissairaalan psykiatrian polilla asiaa tutkimaan sitten tarkemmin. Tutkimukset oli käytännössä enimmäkseen psykologin tykönä. Siellä oli useita käyntejä, keskustelua, testiä ja lomakkeita. Ne tehtävät siellä, nehän oli ihan huippuja. Siellä pääsi panikolla tekemään, pääsi laittamaan vastiluun. Ja sinne tulikin johonkin mainita, että tekee parhaansa testeistä. Ei tullut sitä epäilystä, että olisin tehnyt jotenkin puolivuolimattomasti, vaan minusta oli ihan huippujuttu, että pääsi tekemään. Sitten kun oli tarpeeksi monesti käytössä psykologin tykönä, niin sitten erikoislääkärille käyntiä. Oli yksi käynti erikoislääkärin tykönä ja sitten taas Asperger-oireen. Hänkin muistutti sitä, että tämä tulee poistettua Asperger-oireen, mutta ei laittanut kuitenkaan sitä autismidiagnoosi, joka on Asperger 84.5. Ja siinä näille ammattilaisille, niin se ei ole mikään helppo paikka kysellä niitä oikeita kysymyksiä. Esimerkiksi jos kysyt, onko jotakin erityisen mielenkiinnon kohteita, niin nämä on mulle ihan tavallisia mielenkiinnon kohteita, että erityisiä. Voi olla joskus vaikea tietää, että mikä on sitä normaalia. Jopa sen tekee aina samalla tavalla tai jotakin tavalla. Niistä ei ole jotenkin auttaa. Kaikki näkee ihan samalla tavalla. No sitten sitä perhe-elämästä, niin mahtava keksintö on vastavelukuulokkeet. Mulla on lapsia ja hirveätä, niin ne saa vielä vastavelukuulokkeilla esimerkiksi ilmastoinnin tulina pois, kaikki pikku nitkutukset, ruokapöytä. Ne ruokailut on ollut sellainen ikäviä, että sinne mihin kukaan sen pöydässä, minä tykkään väsytyksestä ja lapset ei tykkää siinä, kun minä sanon väsytyksestä. Ja sitäkin asiaa, kun tarpeeksi kauan on niin hakannut päätä seinään, niin olen sanonut, että väsytys ei vaan lopu sillä, että minä sanon. niin minä laitan nyt sitten kuulokkeet korville ja yritän vaan katsomatta sinne päin, niin kaikki on ihan tyytyväisiä. Lapset saa syödä sellainen alueen ja nää sitä ärsytys siitä väsytyksestä. Sitten lapset kun ne juoksee kotona, niin lähdetään aina sinne vauhti päälle, joka on paikkaa pitää mennä, paitsi jos suunnataan se tarvitsee kätteen. Silloin ne pysähtyy kyllä. Mutta että jonkun verran joutuu siinä sitä ohjausta tekemään sillä lailla, että nyt te menette tuonne koneeseen, ottakaa tämä tekijä, tehkää niillä tätä juttua, tehkää tätä juttua, näin. Ja minä teen ruokaa tuonne tuonne. Ja sitten mennään aina puuttumaan siihen vaiheessa, kun taas tappelee keskenään. Mutta haasteellista ja tärkeää on ollut itsellä opastaa se, että missä vaiheessa sitä melua on liikaa ja yleistä hälinää, että pystyy itse lähteä tilanteesta pois tai sitten ajoissa mennä tuntumaan ja pohjan alas tekemään jotakin muuta, että nyt alkaa pakkaa hälinää.
parisuhteesta, niin kyllä meillä kuitenkin ihan tavallinen parisuhde on minun mielestä. En koe, että nyt nähdään Asperger-parisuhteessa. Tuo ajatusten luku, mikä niistä löytyy, neuvotyypilliset, mikä ei niistä löytyy muutakaan, se, että jos jotakin asiaa sanotaan ääneen, niin sitä ei yleensä ole, ei se tapahdu. Ja jos sanotaan vaikka, että laitatko astiat keittiössä, niin minä laitan ne astiat ja sitten ihmetellään, että jos pöytä onkin vielä pyyhkimättä ja roskat laitetaan siitä pois ja tavarat laitetaan, että jääkaappiin, niin pyyhkiin laittaa aina astiat. Mutta sekin on semmoinen opeteltava asia, että jos sovitaan sitten sen määrittely, kun laitat astiat, se tarkoittaa, että pyyhkitään pöydät, laitetaan tavarat kaappiin ja niin edespäin. Kyllä se onnistuu. Joskus vaimo mennessä alkaa kysymään, että onko sinä mielestäsi niin kuin enemmän tunne-ihminen vai järki-ihminen, mutta ei saa ihan kysyttyä loppuun, kun sinä voi että niin kuin joo, järki-ihminen. Varmaan ihan niin ärsyttävyyteen asti, niin enemmänkin niin kuin mietitään loogisesti asioita, että miten me menee, eikä sitä, että tunteella mennään ja mietitään sitten. Mutta se myös sitten luo niitä konflikteja kyllä. Jos riitatilanteessa näin takertuu enemmänkin siihen, että mitä se termi tarkoittaa, ei pistä nyt riepää. Koska minä haluan taas tarkoittaa, että ei otakaan tätä asiaa, vaan se on tämä asia nyt menossa, eli käydään myös niin järjestyksessä on silloin läpi. Lasten kanssa pelasin muistinpeliä ja sitten joku meni sekoittamaan siinä välissä sitä pakkaa. Ja mites nyt sitten, kun ei voikaan enää jatkaa sitä yläkunnasta lähtien, niin näin. Ja sitten vaimo sanoi siihen, että jos jollakin on joku systeemi muistinpeli, niin just sulla. Joku väittää, että se tässä on jotenkin spontaani peli, ei muista. Vaimo löysi Tinderistä, se on hieno keksintö. Ei tarvitse lähteä mihinkään juttelemaan yhtäkkiä uudelle ihmisille kasvokkain. Sain katsoa ensin naamat, että miltä se näyttää. Jees, ei jees, jees, ei jees. Ja sitten ehkä kirjoittaa jotakin. Ja voi tutustella rauhassa, että ei tarvitse alkaa itseään nolahtaista missään tapauksessa suoraan. Ja semmoinen tietynlainen rehellisyys oli ihan jees, koska vaimo sanoi, että ei kukaan muu olekaan sillä kertomaan. Tämmöinen huono puoli ja tämmöinen huono puoli ja tämmöinen huono puoli, vaan tyrkytettiin kaikki ne hyvät puolet siinä. Ja se oli sitten semmoista erilaista, joka kiinnitti huomiota. Työpaikasta, niin no nyt mä teen sitä yötyötä. Se auttaa siihen sosiaalisen jaksamisen huomattavasti. Mutta sitten, että kyllä noita päivävuoroja on ja on tehnyt paljon päivätyötä aikaisemmin. Minä olen yleensä se, joka puhuu vähän ja yleensäkin joku tilanteet, jos joku alkaa keskustelemaan, niin minä mielellään otan, että muut samassa kohdassa. Jos minulta kysytään, niin sitten minä vastaan jotain. Samoin sitten keskustelutilanteessa, että joku sanoo minulta jotakin, ja se jää sitten, että minä katson sitä näin, ja minä katson ihan tavallaan takaisin. Ja sitten se kysytään, että miksi et vastaa mitään, että miksi et kysynyt mitään. Työpaikalla, jos palaverissa joku sanoo jonkun asian, mikä mun mielestä ei pidä paikkaansa, niin jos mä en pysty sitä sillä hetkellä tarkistamaan, niin on sitä asiasta hiljaa ja myöhemmin sitten kai puhelimeen voi googlasta, niin se on näin. Ja siihen liittyy ne sosiaaliset pelinkin, missä linnataan vaikka siinä, että onpas nyt lauhasää, ettei ole kyllä ollut vain 5 vuoteen näin lauhasää. Ja sitten mä taas katson googlasta. 2 vuotta sitten oli. Sitten siirryn seuraavaan aiheeseen, koska sitten, se ei ole vain minusta hauskaa, niin kun tingataan asiasta, että voi tarkistaa jostain, että miten se on. Mutta se, että sitten sama tilanne siinä parisuhteessa ei ole. Katsotaan Googlesta, että se oli näin. Ja jatketaan sitten eteenpäin. Sitten töissä, niin minä tarvitsen tarkat ohjeet asioihin, ja sitten jos ne ei ole tarkat, niin minä kysyn tarkentavia kysymyksiä. Ja niissä tulee sitten joskus sellainen olo, että se, joka kertoo sen ohjeen, niin hänelle tulee vähän kiusallinen olo, että minä jotenkin kiusaan sitä ihmistä ja häiriköä, kun minä kysyn niitä tarkentavia kysymyksiä. Mutta oikeasti silloin vain se, että minä haluan tietää, että miten se oikeasti tehdään se asia. Että minä
sitä tykkäsin enemmän sille, kun ollaan töissä. Ja no sitten vielä näistä juoruista, minusta on ihan vahvuus, että minä harvoin lähden juoruiden matkaan töissä. Mutta samalla se sitten tekee sitä, että minä vähän töksäyttelen, kun oli sellaista puhetta esimerkiksi, että tämä nyt seurusteleekin yhtäkkiä tämän tyypin kanssa. Ja sitä päivän, että voi, onkaan sitä ei, eikö se ole näin. Seuraavan kerran, kun on näiden tyypin, niin kysyin sitten toisaalta, että seurusteet, kun se on noin henkilön kanssa, kun sinut oli nähty Prismassa. Ja asia selvisi, että he ei seurustele. Ja sain kuulla sitten, että ne voivat sinua alueelle kysyä. Mutta minusta siinä se asia selvisi, eikä sitä tarvitse miettiä. Ja joskus joku miettii sanomisia sillä lailla ikään kuin kolmannesta persoonasta, että jos minä sanon nyt näin, niin miltä se kuulostaa sen toiselle ihmiselle. Mutta jos minä sitä hoksaan, niin silloin tulee töksäyteltyä. Vastaan minä kehuin näitä työkavereita, että se on kivan kuulonen R-vika. Minusta se oli kivan kuulonen, mutta siinä oli ehkä sellainen pieni hämmentävä hiljaisuus. Joo, mutta en nyt tähän paljon enempää viittaa tässä omaa töistä ja tätä lapsuudet ja muut vielä pois. Mutta jos haluatte kysyä jotakin tästä työstä ja parisuhteesta, niin mä haluaisin kysyä yhden kysymyksen. Joo. Oletko sä nähnyt tarpeelliseksi kertoa työpaikalla sun diagnoosista? Olen kertonut osalle ihmisistä, en kaikille. Ja muutenkin ollaan jo töissä autismikirjan ihmisten kanssa, niin ymmärrystä on ehkä tavallista enemmän, mutta toisaalta paljon löytöistä sellaista huolisuudelta varmaan kanssa täällä. Sinä katsot siihen. Esimerkiksi katon silmiä. Joo. Tuliko vielä Jukalle teillä muilla jotain kommenttia tai kysymystä? Tosi mielenkiintoinen oli tässä tarina. Kiitos ihan hyvin paljon, että oli hyvä lopettaa sitä nyt käyntiin. Autismi Aspergerin toiminnanjohtajana kiitän teitä tästä päivästä. Tämä on ollut ihan älyttömän hieno päivä ja teitä on ollut tosi paljon täällä paikalla. Joku osa on joutunut tietenkin jo lähtemään kotiin. Ja kiitos ihan hirveän paljon teille meidän liitovapaaehtoisille. En voisi teitä enempää kiittää. Meidän työntekijät on tehnyt ihan hirveän paljon töitä siinä, että on ihan näitä koulutuksia järjestänyt. Ja te olette tehneet ihan mielettömän työn siinä, että te olette vapaaehtoisia lähtöön mukaan meidän vartijatasossa ja toimintaan ja kokemusasiantuntijoissa. Teille todellakin on käyttöön toivotaan, että voidaan mahdollisimman paljon myös sitten hyödyntää näitä teidän osaamista tässä esimerkiksi vaikka sote-uudistukseen liittyen ja myöskin muuten. Ja näitä koulutuksia, ainakin koulutusasiantuntijakoulutuksia järjestetään myös jatkossakin, että jos tämä on kiinnosti jotakin tähtävää mukaan, niin seuratkaa meidän viestintää. Meillä on vielä tässä 20-vuotis kahvit tarjolla niille, jotka on jaksanut olla täällä. Täällä tänne loppuun asti. Siellä on varattu tarjoulut 151 ensimmäisen, eli nopeasti. Se on tässä toimintatilassa. Ja kiitän ihan mielettömästi.